Tervetuloa Mielestämme podcastin 20. jaksoon. Ollaan täällä Viljami Lampilinnan ja Michelle Larvan kanssa. Ja tänään puhutaan monisuhteisuudesta. Michelle on tutkija Turun yliopistossa psykalaitoksella tai Invest-lippulaivassa oikeastaan, Invest-lippulaivan psykassa ja psykologiassa ja tutkii monisuhteisuutta. Me mennään suoraan tähän meidän pääaiheeseen ja katsotaan, jos me ehditään puhua uutisista sen jälkeen sitten Viljamin kanssa. Tervetuloa Michelle Larva. Moikka, kiitos tosi paljon ja ilo olla täällä teidän kanssa keskustelemassa tänään ja kiitos kutsusta. Joo, kiva saada sinut tänne. Ja Michelle tosiaan on äidinkieleltään englantia puhuva henkilö, eli puoliksi amerikkalainen ja puoliksi suomalainen. Eli Michellen suomi on niin kuin kakkoskieli, mutta me puhutaan nyt suomea kuitenkin parhaamme mukaan, eikö niin? Ja sitten jos on pakko vaihtaa, niin sitten vaihdetaan. Joo, mä pahoittelen etukäteen, jos täältä tulee välillä tupsahtaa vähän finglishia, mutta joo. Joo, mä löin vetoa, että Viljamin on vaikea uskoa, että sä oot jenkki, koska se suomi kuulostaa hyvin vaikea. Niin mä tiedän, mun aksentti hämää. Mä tiedän, se on tosi joo. Joo. Mutta ei me puhutakaan nyt monisuhteisuudesta, vaan me puhutaan nyt Amerikan politiikasta. Ja me aletaan grillaa sua saman tien, koska me ollaan nyt pohjustettu sitä tässä jo pari jakson verran. Ei vaan siis monisuhteisuudesta. Monisuhteisuudesta, niin tosi kiinnostava aihe, johon liittyy paljon psykologista tutkimatonta kenttää ja vähän miinakenttää. Ja siinä on paljon semmoisia niin pieniä tabujuttuja, mitkä voi olla kiinnostavia, mutta sitten ehkä se voi olla myös aika niin uusi ja tuntematon aihe, että sitä on varmaan hyvä avata vähän kaikenlaisille kuulijoille, että mistä tässä monisuhteisuudessa ylipäätään on kyse. Mä voin sanoa, mikä mun niin semmoinen puolimaallikon käsitys on, ja sitten sä voit lähteä tarkentamaan siitä. Eli mä mietin monisuhteisuutta aika paljon ihmisen pariutumisen kautta, ja mä mietin pariutumista aika paljon evoluutiopsykologian kautta, koska ihminen on niin kuin omasta näkökulmastani yksi eläinlaji, jolla selviytyminen ja lisääntyminen on keskeisiä päämääriä, ja sitten tähän lisääntymiseen liittyy tosi voimakkaasti pariutuminen. Ja meillä on nyt tämmöinen niin monogaaminen normi ollut pitkään meidän lajilla, tosi pitkään, mutta se ei ole ollut kai ihmisen historiassa mitenkään universaali, että on ollut myös muunlaista pariutumista. Ja se, miten tämä niin kuin monisuhteisuus ehkä itselle näyttäytyy arjessa, on just niin kuin omien tuttavien kautta, missä sitten niin jotkut ihmiset aloittaa vaikka avoimen suhteen. Ja siihen voi sanoa caveattina, että usein tämmöinen avoin suhde omasta näkökulmastani on alkanut silloin, kun se suhde on ollut tulossa päätökseensä ja sitten aletaan etsiä uutta kumppania. Ja sitten se niin kuin monisuhteisuus on yksi tapa neuvotella ne uudet olosuhteet sen parisuhteen sisällä ja ehkä niin kuin strategia pariutuu uudelleen. Mutta se tietysti on niin kuin, monisuhteisuus on varmaan erilaista eri elämänvaiheissa ja eri ikäisille ihmisille. Että se on eri asia olla 20-vuotiaan monisuhteinen tai 30-vuotiaana tai sitten 50-vuotiaana. Mutta tosiaan evoluutiopsykologia, avainsanat tässä pohjustuksessa, evoluutiopsykologia, pariutuminen, pariutumisstrategia. Mutta mitä sä lähtisit niinku tarkentaa? Mä oon kuullut sun sanovan, että evoluutiopsykologia ei ole ainoa linssi ensinnäkään tämän asian käsittelyyn. Totta, joo. Joo, mä uskon, että se on semmoinen linssi, jota ei usein käsitellä kuitenkaan, kun puhutaan monisuhteista, niin sen takia se on mun mielestä mielenkiintoista näissä missä tahansa tilanteessa, että me pääsen vähän avaamaan sitä näkökulmaa. Niin joo, mä ehkä lisäisin tuohon, toi oli tosi hyvä niin kuin, aloite tähän keskusteluun. Mä ehkä lisäisin siihen, että kun puhutaan monisuhteista, niin sehän on semmoinen niin kuin katto käsite tai termi niin kaikenlaisille suhteille, jotka poikkeaa monogamiasta tai sellaisesta kahden kumppanin välisestä niin kuin eksklusiivisesta suhteesta, että se voi olla romanttisesti tai intiimisti ja mahdollisesti seksuaalisesti sitten niin kuin avoin useammille ihmisille. Että se on niin kuin aika kattava termi, että sen alle sitten mahtuu kyllä kaikenlaisia suhteita. Puhutaan niin polyamoriasta ja avoimista suhteista ja parinvaihdosta tai swingauksesta ja sitten on niin tämmöistä kuin parisuhdeanarkiaa tai suhdeanarkiaa, jota myös niin kuin, jonka kanssa identifioidaan tai harrastetaan, tai että siihen mahtuu kyllä todella paljon, niin kuin, ne on hyvin moninaisia nämä eri monisuhteet. Ja useinhan sitä myös tarkastellaan just
sellaisella näkökulmalla, että kuinka niin kuin monogamia on niin laajasti esiintyvä meidän niin kuin yhteiskunnassa ja kaikissa näissä niin kuin, jopa elokuvissa tai mediassa tai niin kuin, jopa lastensaduissa ja tarinoissa prinsessoista ja prinsseistä ja näin, että usein sitä sitten niin kuin lähestytään siinä mielessä, että mikä se on sitten niin kuin, tavallaan sellaisella kriittisellä tavalla, että onko sitten monogamia oikeasti sitten se ainoa oikea tapa, vai että onko sitten myös muita tapoja harrastaa tai niin olla suhteissa, läheissuhteissa ihmisten kanssa. Ja mun mielestä se niin kuin evolutiivinen näkökulma sitten kuuluu siihen oikeastaan aika hyvin, koska eihän niin kuin evoluutiopsykologiakaan väitä, että niin kuin monogamia on se niin kuin ainoa tapa, miten ihmislaji elää ja että olemme niin kuin lajin kannalta kaikki monogaamisia että se on niin kuin oikea tapa, vaikka mä uskon, että se on semmoinen aika yleinen väärinkäsitys, että evoluutiopsykologit niin kuin koko ajan heiluttaisi sellaista niin kuin lippua, että monogamia is the best. Niin, eikö se Ei todellakaan. väärinkäsitys, että evoluutiopsykologia olisi preskriptiivistä, vaan se on nimenomaan deskriptiivistä, eli kuvataan sitä, miten asiat on ollut ja tehdään siitä päätelmiä, miten ihmisen mieli on voinut sit olla sen niiden olosuhteiden pohjalta. Mä oon ymmärtänyt, että sä oot, tai keskustellessa sun kanssa niin tullut siihen käsitykseen, että tässä on kyseessä jossain määrin me-search, ja siitä on myös lupa puhua, eli me-search ja research on semmoinen ero, mikä psykologiassa joskus tehdään, eli jotkut ihmiset osa ihmisistä tutkii aiheita, joihin heillä ei ole itsellä mitään kosketuspintaa, mutta sitten iso osa esimerkiksi väikkärin tekijöistä, varsinkin jos ne on onnekkaita, niin ne tutkii sellaisia aiheita, mitkä liittyy suoraan niiden oman elämän keskeisiin asioihin, niin kuin mä oon päätynyt tutkimaan meditaatiota esimerkiksi just meditaatioharrastajana, niin haluaisitko vähän avata sitä, että mitä sä oot päätynyt itse just tähän tutkimusaiheeseen? Joo, todellakin. Joo, mä oon itse semmoisessa juuri tällaisessa niin hyvin onnekkaassa asemassa, että mä pääsin tutkimaan juuri sitä aihetta, mitä halusin itse tutkia ja mitä itse niin kuin pyrin ja päätin silloin aikoinaan, kun hain väitöskirjatutkijaksi. Eli mä tutustuin monisuhteisuus niin kuin termiin tai konseptina mun maisteritutkinnon aikana silloin, kun mä olin Pohjois-Texasissa, University of North Texasissa tutkimassa periaatteessa. Se on Family Science tämmöinen program, eli siinä tutkittiin niin kuin, kehityspsykologiaa ja parisuhteita ja läheissuhteita ja perhesuhteita ja näin. Eli siinä oli semmoinen niin kuin yhdistelmä niin kuin sosiologiaa ja psykologiaa periaatteessa, ja siellä sitten tutustuin tähän konseptiin kuin consensual non-monogamy englanniksi, eli eettinen monisuhteisuus tai monisuhteisuus. Ja aloin siinä vaiheessa jo niin kuin, olen kiinnostunut ihan tällaisesta suhdenörtti niin kuin näkökulmasta myös, että miten tällaisia suhteita sitten oikein niin kuin luodaan ja ylläpidetään ja niin kuin kuulosti tosi mielenkiintoiselta siinä vaiheessa niin kuin tutkijan näkökulmasta, mutta tai siinä vaiheessa niin kuin maisterin tutkija tai oppilasnäkökulmasta, mutta siinä vaiheessa myös sitten henkilökohtaisesta näkökulmasta toki. Että mä olin siinä vaiheessa muistaakseni kihloissa tai ehkä just mennyt naimisiin mun high school sweetheart, eli lukion aikaisen poikaystävän kanssa. Ja tuntui siltä, että mä olin löytänyt sen niin kuin elämänaikaisen kumppanini niin aikaisin. Ja sitten tavallaan skipannut sellaisen tietyn niin kuin, kokemuksen hakemisen vaiheen. Ja kaikki muut kaverit siinä vaiheessa sitten oli niin kuin, tietysti sellaisissa mitä ne on Tinderissä ja näissä niin kuin deittisovellusäppien kautta haki kaikenlaisia kokemuksia ja välillä ne oli tosi huonoja kokemuksiakin kyllä, että ei mitään sellaista niin kuin, unelmaelämää kuitenkaan, mutta jotenkin tuntui siltä, että mä olin jäänyt ehkä pikkasen paitsi, vaikka olin onnekkaisen niin kuin, tuntui siltä, että olin onnekas kuitenkin, kun olin löytänyt sen ihanan kumppanin niin aikaisin. Ja siinä vaiheessa sitten aloin itse niin kuin sellaisella henkilökohtaisellakin
ö, perusteella, että miettimään, että onko tässä sitten minullekin ehkä jotain mahdollista sitten niin kuin neuvotella oman kumppanin kanssa, että olisiko tämä meille semmoinen sopiva suhdemuoto. Ja, ja niin, minäkin päädyin sitten monisuhteiseksi siinä vaiheessa ja oltiin sitten monta vuotta, mitenköhän moneksi vuodeksi sen voisi kuvailla, mutta vähän päälle 4 tai 5 vuotta oltiin avoimessa suhteessa. Ja toki se oli välillä enemmänkin sellaista avointa suhdetta, välillä enemmänkin niin kuin polyamoriaa ja sitten siinä niin kuin koronan aikana oli enemmänkin niin kuin suljettua, että ei tullut sitten muita kohtaamisia tiettyihin aikoihin kuitenkaan. Että joo, mutta sillä perusteella sitten myös lähdin tätä väitöskirjaakin tekemään, että ehkä enemmänkin sellaiselta näkökulmalta, että onko meissä kaikissa mahdollisesti sellaisia niin kuin, äm, ikään kuin, monisuhteisuuspotentiaalia ja vaan nämä niin kuin meidän yhteiskunta ja niin kuin elämäntavat ja sellaiset, jotka saattavat ehkä niin kuin pitää meitä ikään kuin luukussa, että sen osa niin kuin monogamian luukussa. Ja sitten tämän väitöskirjan ja tutkimuksien ja lukemisten ja kaikkien niin kuin keskusteluiden kautta olenkin päätynyt siihen, että asia on kyllä vähän pikkasen monimutkaisempi ja moninaisempi kuin mitä itse ajattelin silloin, kun lähdin tätä väitöskirjaa tekemään. Ja se on kyllä ollut upea niin kuin tämmöinen journey tämän koko väitöskirjan aikana. Tulee paljon kysymyksiä mieleen, mutta mä voisin myös antaa Viljamille puheenvuoron, mutta ennen sitä vielä, niin olenko ymmärtänyt oikein, että niin kuin monisuhteisuus johti sun osalta monogamiaan? Eli silloin kun me ollaan tutustuttu, niin, tai kun sä sanoit, mitä sä tutkit, niin mä muistaakseni sanoin, että miksi se sitten käytännössä menee aina niin, tai mulla ainakin on näyttänyt, että aina kun ihmiset on monisuhteisessa tilanteessa, niin sitten ne ensinnäkin eroaa siitä, kenen kanssa ne on monisuhteessa, ja sitten ne löytää jonkun uuden ihanan kumppanin, niin sitten päätyy, ei nyt ehkä kaikki, mutta ainakin nyt sun tapauksessa vissi on käynyt sit niin, että päätyy sitten niin kuin monogaamiseen tilanteeseen. Että onko se sitten vaan se niin kuin eri ikäkausien eri tarpeet, että 20-sille se voi olla tosi hyvä, just ettei missaa kaikkia niitä tärkeitä kokemuksia olla monisuhteisessa elämäntilanteessa, mutta sitten kun niin vaikka lisääntyminen tulee ajankohtaisemmaksi, niin se onkin huomattavasti vaikeampaa neuvotella, että miten elää monisuhteisesti, kun pitäisi luottaa siihen toiseen, että se auttaa sun kanssa pitää sitä perhettä pystyssä, eikä vaan niin huitele jossain muualla tai yhtäkkiä retkahda toisiin ihmisiin. Niin just, niin just. Joo, kyllä. Että siis niin kuin nämä monisuhteiden niin kuin polut ja monogamian polut, ne voi näyttää hyvin erilaisilta eri henkilöillä ja sillä, että mä en halua tässä niin kuin kuitenkaan niin kuin kehittää tai luoda sellaista kuvaa, että näin se aina menee, mutta omalla kohdalla kävi kyllä juuri niin, että elettiin kuitenkin sellaista aika harmonista ja niin kuin tyytyväistä monisuhdetta pitkään mun ex-miehen kanssa ja sitten lopulta vuosien myötä päädyttiin siihen tilanteeseen, että ei haluttukaan jatkaa sitä yhteistä suhdetta, parisuhdetta enää, vaan sitten päädyttiin omille teillemme ja nykyään olen monogaamisessa suhteessa mun avopuolison kanssa ja että näinhän se voi myös mennä. Ja juuri kuten sanoit, että se voi hyvinkin riippua niistä tavallaan niin siitä kontekstista, missä henkilö siinä vaiheessa elämää on, että onko lisääntymisiässä vai onko, onko muita ympärillä, jotka niin kuin tavallaan sitten signaloi sille henkilölle, että olisi potentiaalisia kumppaneita ympärillä vai ei. Vai kaikenlaisia tällaisia niin kuin, tekijöitä, jotka sitten voi johtaa näille eri poluille. Joo, kiitti. Tosi mielenkiintoista. Ja mulla olisi itse asiassa ollut vähän samanhenkinen kysymys, kun Oskari esitti tuossa, että just tähän niin kuin eri ikävaiheisiin niin kuin voisi ajatella, että tämmöinen polyamoria on jotenkin turvallinen tai ehkä niin kuin helpompi vaihtoehto, ja nykyään varmaan niin kuin vähemmän tabuakin liittyy siihen mutta mä olisin just kysynyt tuosta, no, että miten sä koit, että siinä elämäntilanteessa se oli varmaan just mahdollista päästä siihen nuoruuden hekumaan kiinni, mutta onko se sitten
nyt kun sä tutkit tätä, niin onko sinusta joku tämmöinen ikäkausinäkökulma tähän kuitenkin, että sitten taas niin kuin, tuleeko joku seuraava piikki sitten jossain, sitten vähän kun pikkulapsi arkea on muutama vuosi takana ja alkaa tulemaan vähän liikaa stressiä, niin sitten on turvallinen tapa taas niin kuin, hakea vähän jotain muuta siihen parisuhteeseen, kun se on vähän rankkaa ja alkaa toisinaan tympimään, ja sitten taas niin kuin sä sanoit tuossa aluksi, että on monen ikäisiä harrastaa polyamoriaa, niin onko sitten taas niin kuin joku siellä vanhusväestöllä, kun puoliso kuolee tai muuten vaan millään ei ole mitään väliä, niin sitten annetaan mennä, vai onko se niin kuin ilmaantuvuus jotenkin tasaisesti niin kuin ihmisen elämänkaaren aikana? Kaverin puolesta kyselen. Niin, en sanoisi, että se on tasaista sen iän kaaren aikana todellakaan. Että mä luulen, että siihen tulee kyllä juuri tällaisia elämänvaiheen kautta sitten niin kuin eri motivaatioita ehkä mahdollisesti sitten niin kuin, tai syitä, miksi saattaa olla kiinnostunut erilaisista suhdemuodoista ja milloin se onkaan sitten niin kuin polyamoriaa vai sitten parin vaihtoa tai sitten jotain muuta, että niin kuin sekin voi sitten riippua siitä. Ja mä oon kuullut, että kyllä varsinkin tuollaisissa niin kuin sitten ruuhkavuosien aikana ja tällaisissa niin kuin tietynlaisissa juuri elämäntilanteissa, niin ne saattaa tällaiset kysymykset, että miten tätä parisuudetta pidetään yllä ja kuitenkin niin kuin pidetään huolta siitä, että molempien kumppaneiden tarpeet tyydytyvät ja näin. Että siinä aletaan sitten keksiä kaikenlaisia ratkaisuja siihen, joka on todellakin hyvä, mutta niin, se vähän voi riippua toki siitä elämäntilanteesta. Ja yksi asia, mitä on ainakin tutkittu, on, että mitä vanhempi on, kun harrastaa jonkinlaista tai on jonkinlaisessa monisuhteessa, niin yleensä sitä harmonisempia ne suhteet ovat. Että mä luulen, että siinäkin saattaa olla ehkä juuri se, että jos se niin kuin vanhemmuusikä tai siis se lisääntymisikä ei ole enää yhtä relevanttia, että jos ne vuodet on jo takana ja siinä pystytään olla enemmänkin sitten niin kuin vain niiden aikuisten kesken ja et siihen ei tule sitten sellaisia niin kuin konflikteja esimerkiksi lastenhoidosta tai että vältetään niin kuin ei-toivottuja raskauksia tai tällaisia asioita, niin että se voi sitten helpottaa tavallaan sitä monisuhteiden hallintaa tai ylläpitoa. Niin tulee mieleen semmoinen, että tuossa on tosi iso vaikutus, tai sukupuolten välillä ensinnäkin on iso ero siinä, että miesten ja naisten asema monisuhdetta muodostaessa on erilainen, koska iso osa miehistä ei saa Tinderistä mitään seuraa, vaikka ne miten yrittäisi. Että se on niin kuin vähemmistömiehiä, joilla on hyvä neuvotteluasema päästä vaikka treffeille koko ajan ja saada paljon kumppaneita. Ja naisilla taas sit suurin osa niin kuin on Tinderissä esimerkiksi aika kysyttyjä ja niin kuin suurin osa sit saisi aika paljonkin kumppaneita halutessaan. Mutta sitten toisaalta, jos miettii tämmöisiä niin kuin ennäs-eliittimiehiä, niin kuin vaikka rikkaita hyvännäköisiä, sanotaan, että joku tämmöinen niin kuin nuorempi Teemu Selänne haluaisi alkaa moniavioiseksi, niin siinä, tai nykyinenkin Teemu Selänne, niin mä ajattelin, että se ikä ei välttämättä ole siinä kauhean suojaava tekijä, koska sitten jos sä oot semmoinen niin kuin miljonääri urheilustara julkis, niin sittenhän siinä niin kuin helposti saa 20-vuotiaita kumppaneita ja voi hurjastella niin paljon kuin haluaa, jos ei niitä niin kuin ole neuvoteltu kuntoon niitä rajoja. Ja monet ihmiset näin tosiasiallisesti elääkin, monet niin kuin korkean statuksen miehet, että on paljon kumppaneita, että onko se 50% ihmisistä, kun pettää kumppaniaan tai jotain tällaista älyttömän korkea luku, niin tavallaan se, että kun puhutaan monisuhteisuudesta, niin siitä helposti kuulee sen, että se puhe on, että on yksi niin kuin muotti, tietty niin kuin on nämä ikäerot, mutta että sitten niin kuin sukupuolten näkökulmasta, niin siinähän on tosi dramaattinen ero, että onko sä ensinnäkin niin kuin mies vai nainen, ja sitten se, että minkälainen mies ja minkälainen nainen sä oot, eikö niin? Kyllä, joo. Joo, ja sitten varsinkin kun naisillakin saattaa olla sitten enemmän esiintyä esimerkiksi biseksuaalisuutta, niin siinäkin saattaa sitten heidänkin treffimarkkinat tai deittimarkkinat, kumppanimarkkinat, mitä niistä kutsutaankaan, niin avautuu siinäkin ehkä sitten vähän enemmän kuin miehillä, että se on hyvin
epätasapainossa kyllä sitten näissä normaaleissa ihan niin kuin monogaamisissakin niin kuin yksikumppanillisissa treffimarkkinoissakin, mutta sitten myös näissä, kun puhutaan monisuhteista näissä tilanteissa, että se ei ole ollenkaan niin kuin harvinaista, että esimerkiksi keskustelupalstoilla jutellaan niin kuin polyamoriasta tai avoimista suhteista niin, että hetkonen, nyt tässä avattiin suhde ja naisella on kolmannet tai neljännet treffit tällä viikolla ja miehelle ei ole tullut yhtäkään matchia Tinderiin, että kyllähän ne on niin kuin molemmilla tavallaan niin kuin monisuhteisilla ja ei-monisuhteisilla niillä, jotka etsivät myös sitä niin kuin elämänkumppaniakin ehkä monogamian niin kuin, näkökulmasta, niin ne deittimarkkinat ovat kyllä hyvin epätasaisia. Hmm. No, mua kiinnostaa ihan, niin kuin, että miten se, niin kuin, ja sori jos nämä jotenkin liian tungettelevia kysymyksiä, mutta miten se niin kuin, käytännössä niin kuin, voi edes onnistua, kun mä itse miellän itse tämmöiseksi introvertiksi ihmiseksi, ja se niin kuin, ihmisten kanssa kanssakäymisessä, oma vaimon kanssa kanssakäymisessä olevinen, niin se jo pelkästään niin kuin, on silleen, en mä sano kuluttavaa, mutta se vaatii energiaa. Ja sitten jos mä mietin, että jos joku toinen parisuhde, mistä pitäisi huolehtia, niin eihän mä nyt pystyisi niin kuin millään tekemään varmaan mitään muuta kuin ylläpitämään niitä kahta parisuutta jotenkin pystyssä. Että onko tämä jotenkin niin kuin ekstroverttien hupia tai niin kuin, sopiko tämä tämän suomalaisen mielenmaisemaan ollenkaan, että näin suhteet vie energiaa. Ja voiko sä ehkä laajemmin kertoa niistä strategioista, että Joo, miten se homman saa toimia? Niin, näin juuri. Koska mä ymmärsin, että sä oot niinku joo. laajassa tutkimusprojektissa, missä oli tosi kovia nimiä mukana siinä abstraktissa, jos just selvitetään, että mitkä ne strategiat on, millä sen saa pyörimään sen kyllä. monisuhteen toimivasti. Joo, ilman muuta. Tästä mä oon niinku varmaan erityisen kiinnostunut just siitä, että miten näitä monisuhteita sitten ylläpidetään. Ja sanoisin ehkä laajemminkin, että onhan se myös mielenkiintoista puhua, että miten parisuhteita ylläpidetään. Sellaisia, niinku että ollaan tyytyväisiä pitkään sen oman kumppanin kanssa, että siinäkin on niinku tarpeeksi tutkittavaa, että niinku kuinka esimerkiksi pitkiä avioliittoja rakennetaan. Mutta sitten jos sen sitten menee niin kuin vielä stepin edemmälle ja puhutaan monisuhteista ja miten niitä sitten ylläpidetään. Voidaan puhua aika lailla niin kuin sellaisista samoista asioista ensinnäkin, mitä niin kuin tällaisissa toimivissa parisuhteissakin on. Eli aloitetaan siitä, niin kuin, yleensä aloitetaan kommunikaatiotaidoista ja kuten sanoit, että niin kuin tuntuu siltä, että se vaatii todella paljon työtä, niin sehän tavallaan on. Siitä puhutaan usein, että se on usein sellaista niin kuin aika paljon tunteellista niin kuin emotional work, niin kuin tunnetyötä, se parisuhteen ylläpitäminen usein. Ainakin semmoisen tyytyväisen ja hyvin toimivan parisuhteen niin kuin sellaisessa ytimessä voi olla juuri semmoinen niin kuin hyvä kommunikaatiotaito ja läheinen kommunikaatiotaito. Sitten jos mennään vähän diipimmin enemmänkin näihin, että miten niitä monisuhteita sitten ylläpidetään. Eli jos pohjaksi laitetaan tämä hyvä kommunikaatiotaito, niin kaikki tavallaan alkaa siitä. Ja sitten, että no mistä sitten pitäisi niin kuin tavallaan kommunikoida. Niin kuten Oskari sanoi, niin me ollaan useissa eri maissa sitten tutkittu näitä eri ylläpitostrategioita tai monisuhteiden ylläpitostrategioita, jota usein esiintyy monisuhteissa, ja että kuinka ne on sitten yhteydessä näihin erilaisiin niin kuin tuloksiin tai asioihin, mitä me toivomme, että näissä suhteissa on esimerkiksi tyytyväisyyttä ja seksuaalista tyytyväisyyttä ja sitoutumista, commitment ja tällaisia asioita, niin että ollaan sitten tutkittu näiden strategioiden ja tuloksien niin kuin yhteyksiä. Ja jotkut näistä strategioista esimerkiksi liittyy hyvin läheisesti kommunikaatioon. Eli esimerkiksi mustasukkaisuuden säätely ja siitä puhuminen. Se on yksi aika keskeinen monisuhteissa, että
ei välttämättä teeskennellä, että sitä mustasukkaisuutta ei olisi, tai että ollaan nyt niin sopeutuvia ja evolved, että ei koe enää mustasukkaisuutta sitä kumppania kohtaan, vaan että siitä mustasukkaisuudesta pystyy puhua avoimesti ja keskustella sen kumppanin kanssa, että minkälaisia mustasukkaisia tunteita herää ja minkälaisissa tilanteissa, ja sitten niitä käsitellään sen kumppanin kanssa. Sitten neuvotellaan esimerkiksi tai kommunikoidaan tällaisista niin kuin seksuaaliterveyden liittyviin asioista, että ehkäistään sukupuolitauteja ja ei-toivottuja raskauksia ja päästään yhteisymmärrykseen näistä asioista, että kuinka toimitaan sitten suhteen ulkopuolella tällaisten asioiden kannalta. Puhutaan esimerkiksi sitten vaikka viehätyksestä johonkin suhteen ulkopuoliseen henkilöön. Eli tämmöinenkin strategia on, että ihan vaan jälleen kerran tällaista avointa kommunikaatiota tällaisista, jotka saattaa kuulostaa ehkä tabuulta, mutta siitä pystytään sitten niin kuin kuitenkin käydä keskustelua sen kumppanin kanssa ja hyvin sellaisella niin kuin toimivalla, effective, terveellisellä tavalla sitten niin kuin jutella. Niin. Niin, tuota listaa läpikäydessä, noin mitä sä nyt luettelit ja sit, mitä näin myös siinä teidän tutkimuksessa, niin tuli semmoinen mielikuva, että noi on aika tommosia niin kuin eliittitaitoja ihmiseltä, mitä siinä vaadittiin, eli just esimerkiksi siellä oli yksi ominaisuus, tämmöinen niin kuin sympaattisen ilon kokeminen toisen ihmisen onnistumisista, eli tämmöinen niin kuin pyyteetön toiseen kohdistuva niin kuin myötäilo, niin kannustaminen, ja sitten jos puhutaan siitä, että toinen käy koko ajan vieraissa hankkimassa hyviä kokemuksia, niin se vaatii aikamoista niin kuin Jeesus-luonnetta tai Buddha-luonnetta siltä kumppanilta kyetä tämmöiseen, ja myös tämä, että niin kuin hoitaa mielellään toisten lapsia, ja tämä, että kykenee keskustelemaan mustasukkaisuudesta, niin ne on varmaan semmoisia taitoja, mitkä joillain ihmisillä on jossain määrin olemassa. Varmaan kuulosti mulle, että naisilla ehkä enemmän kuin miehillä, mutta joillain miehillä varmasti näitä löytyy. Mutta sitä mä mietin, että missä määrin noita pystyy niinku muuttaa harjoiteltavaksi sapluunaksi, että se on aika kova paikka niin kuin monelle ihmiselle löytää näitä puolia itsestään. Mutta ehkä sen monisuhteisuuden ei tarvitse olla ihan jokaisen harrastus, että se voi olla, että siitä niin kuin tiedon hankkiminen avaa sitä sitten just niille, ketkä niin kuin olisi taipuvaisia lähteä tämmöisiin kokeiluihin tai haluaa niin kuin kehittää näitä puolia itsessään. Mä haluaisin kysyä sinulta semmoisen käytännöllisen kysymyksen kanssa, jos miettii tätä niin kuin omaa elämäntilannetta, että on just vaikka lapsia ja on aika semmoinen niin kuin vakiintunut tilanne, ja sitten usein on siinä vaiheessa ruuhkavuosien keskellä voi olla aika yksinäistä, koska siinä ei ole kauheasti esimerkiksi aikaa nähdä muita ihmisiä, ja sitten koko ajan kiinni siinä sun omassa perheessä. Niin tekeekö jotkut sellaista, ja kuinka hyvin ne onnistuu siinä, että esimerkiksi muodostaa jotain semmoisia niin kuin kommuuneja tai yhteisöjä, missä esimerkiksi useammalla ihmisellä on lapsia, ja sitten siellä eletään jotenkin monisuhteisesti, erityisesti naisen näkökulmasta ajatellen. Siinä on varmasti viehätys. Niin mitä sä ajattelisit? Onko se kuullut tai nähnyt semmoisesta, ja osaako ihmiset sellaista toimimaan? Joo, olen. Siis mun on nyt vaikea viittaa tähän mihinkään niin kuin tiettyyn, mutta mä oon nähnyt esimerkiksi somessa on ollut esimerkiksi näitä niin kuin, joo, just tämmöisiä ehkä voisi kutsua vaikka polyamoria influenssereita, jotka on esimerkiksi löytänyt tällaisia ratkaisuja ja sitten jakaa tällaisista muiden kanssa, mutta onhan näitä. Ja itse en ole niin kuin tutkijana perehtynyt tällaisiin niin kuin, tietynlaisiin vähän niin kuin family case studies, että miten ne sitten toimii ja minkälaisia ratkaisuja ihmiset keksii, mutta kyllähän ne niin kuin, näitä on, ja pitää varmasti sitten niin kuin tulevaisuudessakin, kun puhutaan esimerkiksi perhepolitiikasta, niin ei kannata sitten näitä tällaisia niin kuin, eli eri monimuotoisia niin kuin perheitä, kun tässä monisuhteisuuden niin kuin nimissä niin kuin luodaan, niin niitä ei kannata todellakaan niin kuin sitten poissulkea tällaisista niin kuin esimerkiksi ohjelmista tai kun mietitään niin kuin esimerkiksi erilaisia legislative policies näin, että kukaan ei jää niin kuin paitsi tällaisissa tilanteissa, koska onhan niitä ja näitä tällaisia niin kuin, mitä ne on niin kuin nuclear families, niin ne on niin kuin
on, niitä on enemmän, mutta ne ei ole niin kuin ainoa tapa, miten ihmiset nykyään Joo. löytää ratkaisuja niiden perhe-elämille. Tämä on varmaan semmoinen elämän osa-alue, missä me voidaan puffata meidän puolueet vihreitä kerrankin. Mä löin vetoa, että vihreät on kunnostautunut just niin kuin näiden ihmisten asioiden miettimisessä. Ja nyt saatiin tämäkin ääni kuuluviin. Me voitaisiin varmaan siirtyä lintuinfluenssaan seuraavaksi ja kiittää Michelle haastattelusta. Ellei sulla ole jotain niin kuin tosi tykkiä nopeat kysymystä vielä, Viljami. No, mulla on tämmöisiä junttikysymyksiä. Otetaanko nopea junttikysymys? Okei. Puhuttiin tästä myötäilon taidosta, ja sitten mun niinku tuli flashback heti siihen aikaan, kun mä asuin vähän aikaa Kalliossa, ja muistan yhden illan, kun olin menossa nukkumaan, ja seinän takaa alkoi kuulua hirvittävän kovaa näistä seksiä, niin mietin siitä niin just tälleen, että jos se olisi ollut mä tietäisin, että se olisi mun oma kumppani, joka sen seinän takana on, että minkälaisen ihmisen se vaatisi siinä kohtaa sitten niin jotenkin tuntee sen myötäilon, en mä kysy, onko sulla tämmöisiä kokemuksia, mutta niin jotenkin tuntuu todella kaukaiselta, että niin siinä kohtaa pystyy asettumaan semmoisen. Onpa kiva, että se sai orgasmin tuolla seinän takana. Ja paremman kuin minun kanssani. Niin, näin. Joo, no tässä kohtaa viimeistään kannattaa sanoa, että eihän monisuhteisuus tai polyamoria tai avoimet suhteet ole niin kuin ihan kenelle tahansa. Ja sitten, koska ne on niin moninaisia, niin joillakuilla olisi täysin normaalia ja hyväksyttävää ja tuntuisi ihan hyvältä ja mahdollisesti jopa kiihottavalta kuunnella niin kuin viereisestä huoneesta, kun kumppani harrastaa seksiä jonkun toisen kanssa. Ja toisilla monisuhteisilla, mahdollisesti polyamoroisilla, se saattaisi olla todella, todella epämukavaa ja ihan hirvittävä tilanne, vaikka he kokevat, että niin kuin myötäilo on semmoinen asia, johon jota he kokevat välillä tai usein. Että se on niin moninaista ja yksilökohtaista, miten näitä asioita kokee. Ja tässäkin kannattaa ehkä mainita niin kuin näiden strategioiden kannalta, että se ei ole siis niin, että jos haluaa olla täydellinen monisuhteinen henkilö, niin sitten pitää huolta näistä kaikista strategioista ja että nämä kaikki strategiat kaikki 9 ovat käytännössä ja täydellisesti. Ei ole suinkaan niin, mutta enemmänkin sitä, että näitä erilaisia strategioita käytetään erilaisissa monisuhteiden muodoissa ja jotkut ihmiset ovat niissä enemmän päteviä tai vähemmän ja siihen liittyy sitten erilaisia tuloksia, mitä tässä nyt sitten tutkitaan tämän mun väitöskirjan ja näiden mun kollegoiden kautta, että ei ole välttämättä sellaista niin kuin täydellistä, ihanteellista niin kuin kaavaa, mihin monisuhteisen henkilön kannattaisi, jos haluaa täydellisen monisuhteisen suhteen luoda, monisuhteen, mihin kannattaisi niin kuin tavoitella. Mutta tärkeä aihe, ja tosiaan, koska luonnossa ei ole mitään tämmöistä monogamia-normia aina ollut ihmisillä, niin se on tosi tärkeää selvittää näitä muitakin pariutumisen muotoja, että saadaan vähän jotain niin kuin tiedepohjaista strategiaa niihin. Kiitos tosi paljon, Michelle. Kiitos. Hyvästä keskustelusta. Kiitos paljon. Yes, moi moi. Moikka. Okei, lintuinfluenssa. Päivän uutinen. Mulla on 6 minuuttia kellosta täällä. Pohjustaks nopeat? Joo, siis Yhdysvaltain terveysministeri Robert F. Kennedy Jr. Ilmoitti, että Yhdysvalloissa käynnissä oleva lintuinfluenssa-aalto, joka vie kanoja hautaan kovaa vauhtia sen takia, että niitä kanoja lopetetaan sen takia, että se pyritään ehkäisemään sen taudin leviämistä, niin ei pitäisi ollenkaan rokottaa näitä kanoja, koska se ei ole tarpeeksi tehokas se rokote. Ja hänen teesinsä oli siinä, että silloin saataisiin selville, että mitkä kanat ovat tarpeeksi vahvoja, että he pystyvät vastustamaan tätä tautia, ja sitten niistä kannattaisi sitten jalostaa uusi kanalaji, joka sitten pystyisi elämään ja munimaan, vaikka tulee lintuinfluenssaa. Niin tämä on aiheuttanut sitten kansainvälisessä tiedeyhteisössä, tai ainakin yhdysvaltaisessa tiedeyhteisössä, varmaan myös kansainvälisesti vähän huolta siitä, että me luodaan tämmöisiä niin kuin
lintuinfluenssa-mutaatiohautomoita nyt sinne kananmunahautomoiden sijasta, ja pelkoa sitten on taas uudesta pandemiasta sen myötä. Tästä muun muassa New York Times viime viikolla uutisoi. Niin tämä oli mun tämän viikon uutispitchi. Tekee mieli upottaa pää käsiin kyllä, kun kuuntelee noita Amerikan juttuja. Sitten niin kuin haluaisi löytää positiivista tuosta RFK:n terveysministerikaudesta, ja ehkä sieltä jotain hyvää korjuutuu, että tässä niin kuin ison farman kanssa oli ihmisillä jotain toiveikkuutta, että ehkä tämä niin kuin räjäyttää koko pelikentän auki, ja nyt sieltä pääsee sitten jotain semmoisia niin kuin ei voittoon niin kuin törkeästi sidottuja käytänteitä tai jotain muuta läpi, kun niin kuin koko terveyspolitiikka menee uusiksi, mutta että se ajatus, että päästetään lintuinfluenssa leviämään vapaasti miljooniin lintuihin ja sitten se tappaa ne heikot linnut, mikä mielestäni kuolema-aste on lähellä 100% siinä niin kuin lintuinfluenssassa, että se niin kuin tappaa kivuliaasti suurimman osan linnuista ja sitten se antaa siinä viruksella 5 miljoonaa tilaisuutta mutatoitua siinä matkalla, niin kyllä se niin kuin terveysministeriltä on aika uskomatonta tekstiä, tai sillä että ei tarvitse olla mikään niin kuin niin kuin lääketieteen tai terveystieteiden tohtori ymmärtääkseen, että miksi se on huono idea. Niin mä vedän 15 kananmunanvalkuaista joka aamu ja toi saa niin kuin miettimään, että pitäisikö vaihtaa johonkin toiseen proteiinilähteeseen, että nyt kun tätä lintuinfluenssaa niin miettii, että ollaanko me nyt sitten niin tuomittuja seuraavaan pandemiaan, että mä en näe mitään niin ratkaisukeinoa tässä, että tuntuu, että se jyllää nyt siellä Amerikassa ja ne keinot sen niin tilanteen hallitsemiseksi on tosi huonoja ja kaikki haluaa sitten kuitenkin kananmunia edelleen ja kananmunien hintaa Amerikassa, niin kuin mistä aina puhutaan inflaatioyhteydessä. Että tuntuu, että se on aikamoinen vyyhti niin kuin ongelmiin, mistä mä en näe mitään ulospääsyä. Että nyt me annetaan se sitten vaan mutatoitua se viruksen siellä, jossain vaiheessa hyppää ihmisiin. Toivotaan, että ei hyppää, mutta että näyttää, että me nyt ainakin annetaan siellä kaikki tilaisuudet aiheuttaa uusi tämmöinen Espanjan tauti, mikä tappoi 5% väestöstä ja myös nuoria ihmisiä tosi paljon 100 vuotta sitten. Että sehän oli just nimenomaan linnuilta peräisin hyvin samanlaisissa olosuhteissa. Niin, näinpä. Ja se hyppäsi välillä sitten muihin nisäkkäisiin, ja tässä on ilmeisesti kai paljon lehmillä ilmennyt sitten. Ja minkejä. Tapauksia, mutta tämä on mielenkiintoista sekoittua niin kuin se magaversumi ja sitten kuluttajahinnat, mitkä pitäisi saada kovaa vauhtia alas, että nyt kun kananmunat on jotain dollarin kappale Jenkeissä tai mitä ovat. Ja sitten tällainen niin kuin kana-eugeniikka vielä tähän päälle kirsikkanan kakun päälle, niin oltaisiin kyllä helppo olla tulevaisuuden suhteen toivoton. Mutta ehkäpä siellä sitten jotain viisaita ääniä vielä on, mutta ja ainakin jostain on, että tämä ei ole niin kuin RFK:n päätettävissä oleva asia, vaan kuuluu maatalousministerille, mutta maatalousministeri, jonka nimen en juuri muista, niin oli ollut kyllä sitä mieltä, että tämähän on oikein hyvä idea, että ei muuta kuin kokeiluun. Ei siinä oikein voi muuta kuin pitää sattumalle peukkuja. Että toisaalta en mä ainakaan osaa sanoa, että mikä todennäköisyys silloin, että se mutaatio tapahtuu. Että me voidaan antaa siellä paljon uusia tilaisuuksia levitä, mutta se ei ole tapahtunut tähän asti, niin ehkä se ei tapahdu nyt tässä seuraavan 10 vuoden aikana. Mä kysyin sitä GPT:ltä todennäköisyyttä, että se leviää tai niin kuin siirtyy ihmisiin, niin se oli vähemmän kuin 50% sen mielestä nyt 5-20 vuoden, ellei pidemmällekin ajan, että aina niin kuin, ei se välttämättä olisi pahin katastrofi, mikä meitä uhkaa tällä hetkellä, mutta hyvä tietää, että se on yksi asia, mitä tällä hetkellä ei hoideta kunnolla lisää muiden jatkoksi, mitä voisit odottaa. Nyt pitää taas alkaa haalimaan FFP2 ja 3 maskeja, ja kohta niiden hinnat on pilvissä, niin täältä kuulitte sen ensimmäisenä, että kaikki nyt Tokmanniin, niitä saa vielä halvalla siinä. Niin siis oikeasti toi kannattaa ottaa tosissaan, koska tuonne epidemian kuolleisuus tulee todennäköisesti olemaan jossain 5-10% välissä. Tai sanotaan 1-10% välissä, jos se on niin kuin Espanjan tauti. Että se ei ole mikään koronavirus välttämättä sitten, kun tulee seuraava pandemia. Mutta eipä sillä voi mitään tehdä nyt, muuta kuin luopuu niistä kananmunista ja toivoo parasta. Joo, koko kansa vaan syömään kasvisproteiinia nyt sitten tämän sijasta. Jes, mutta hei, mun pitää hypätä pois, niin yes. Ensi viikolla jatketaan. Ensi viikolla taas, moi moi. Jes, moro.